niin, seuraavaksi lähdetään tosiaan juokseen Cooperia. Aika semmonen perusjuoksutesti, se on 12 minuuttia. Toinen juoksee ja toinen laskee ne kierrokset. Ja lähtee! No hengästyttää, mutta oli kyllä loppukiri, että jos yli 2 tonnin mennä, niin olen ihan tyytyväinen. Hitto kun puppaa happoa. Jaksaa! En ole tyytyväinen huonommin kuin yleensä, mutta ei se mitään maaliin juosta, se riittää. 2700 olin pitkään kuntoilematta ja liikkumatta. Nyt mä oon viimeisen vuoden aikana sitten kuntoillut ja lähinnä lenkkeily ja sitten jonkun verran käynyt CrossFit-salilla. Hyvä! Tsemppiä, jaksaa! Mä lähden ottaa sulle kierrosaikaa vauhtia. Olen tyytyväinen, että mä yritin siihen, että mä saan 2 kilsaa täyteen, niin meni 2 kilsaa 250 metriä. En ole ihan tyytyväinen, mutta toisaalta tästä on vaan hyvä parantaa. Paljon meni. 9 kierrosta eli vähän vajaa 2 kilometriä. 2 kilometriä tavoite, mutta nyt ei pystynyt siihen syyskuussa parantamaan.